lättä ei perään. Lähti lätkää. Joo, sä lähet karkuun, sä et pelkää aset. Etä. Helvetti. Tuut riehumaan taas. Teve kuoli. Kiinni. Ai kato, vielä pysykää se. VRD. Mä tapoin tää äijätä. Tuo tätä surkkiset. Ai mitä vittu, joku kissa käy käsi. Vittu hakkaa tää. Mitä vittua sä haluut, vittu pelle, ota siitä. Mitä vittua sä kosket siihen, vittu pelle. Vittu, se on mun kaveri, vittu. Bännelle sä hakkaat, vittu. Vittu pelle. Älä kidu. Mä haluun testaa sitä. Ui! Mä tapoin temen taas vahingossa. Tää ei oo kyllä saa mitään. Vittu. Työnnä ikinä mua, saatana. Pelle. No toi oli ihan clean. Komäkin pouva. Saanko mä tulla mukaan? Jos sä sanot, että Reaper sallitset. No Ripper sallit sen ja se menee. Mä ryöstin se aseen. Miksi sä antoit tän sulle? Se on vitun tyhmä äijä. Mua paska. Retsetillä, niin se on se missä. Mikä sun DP? Tommonen... Ja vittu. 440 2080. No vittu mä vois vielä mitään. Joo. Meikä pelaa Firstillä. Joo, mä katon alaomaa. Mutta miten pääsenköhän mä tästä pois kautta, että... Ai. Jos mä teen tällä. Oh! Ei oo. Tuu. Rafael Hykyl puskan läpi. Okei, meitsikin ampu. Meillä on taas targetti, vittu. Ampukaa. Joo, tää sinipäitä saa Se kuka ampuu tää siniliivisen saa millin likasta. Minulta saa 20. Oi vittu, nyt meni yksi ylimääränä. Ei vittu. Ei, nyt meni. Miksi te vaan pidä sitä aina auki? Ai vittu viikko. Joo. Se nyt. Missä toinen oli? Jäi joo. Arvii kukaan 99 miljoonaa 990 miljoonaa 679 miljoonaa vittu, kuitenkin mä saatanasti ällän sinisen tupakkiin. Kiitos. Siitä niin anna laittaa vaan. Oot mä auton tuolla. Just no niin, anna tulla vaan. Yeah. Laita sitä karvasta mulla mun perseeseen saatana. Onks tää sun pemmi? Onko? Anna mä tönin sua. Pemmi. Mä tapoisin ja saisin pemmi. Aha. Kuoltiin molemmat. Meitsi on elossa. Kuulit sä? Jees, ota multa nää rauhalle pois. Miten tuo pystyy ajamaan tuolla autolla? Tää vittua. Havahtaa. Kai